mä näin jotain etäpillä, että istutaan ne siellä vielä, että se on pikku liian lähellä, että pysytään tuollaisessa ryhmässä. Ja mä sanoin itselleni kanssa, että älkää nyt liiku kutsuksesta noin tuolta paikasta. Ja mä näin heti niin kuin tullut ja kaikki se, että pimeä oli aika pimeä, niin pääsin niin kuin kiivaskelle mennä lähempään, kun sain pari kuolta. Sitten siellä jossain siellä johtia Pirtilaitossa istui kolme maalaistätiä, niin istui ja ne oli pilkkunut puita johtaisesti. En olisi vaikka ollut, se on maailman paras niin kuin ohjaaja, niin mä en olisi saanut niitä istumaan niin kuin mä näin, että siinä oli istunut ja mä sain se kuolla. Ne oli niin kuin lepohetkellä ja tausta ja kaikki oli ihan perfekt. Puupino vieressä ja mä ajattelin, että mä täytyy mennä lähemmäksi ja mä koko ajan rukoilin, että älkää siirtykö, älkää välittäkö mä nyt tulemien käteen, mutta ne oli niin kuin jotenkin, mä sain niitä jotakin ruumaa tavallaan, tiedätkö, että ne istui ihan kriittisesti just niin kuin mä toivoin, eikä ne ruvennut ryhdistymään, kun mä tuli kameran kanssa lähemmäksi. Ne istui ihan samalla tavalla ja katseli, ja se oli semmoinen kuva kanssa, kun heti samasti itselle niin että ne on ollut niin kuin katsonut ympärille ja